Vapaa päivä tuli kaikille, mä oon Sojen Epituuri ja tervetuloa uuden videon pariin. Joo, tänään meillä on sitten niin sanotusti viimeinen päivä täällä Kroatian lämmössä ja tänään me ollaan siis lähdössä pois ja kello on, olisiko se vähän yli 10. Ei kun eihän sen vielä voi olla, koska huone pitää luovuttaa 10:ltä. Katsotaan, mitä kello on. Se on 9:30. Eli 10:ltä pitää luovuttaa tää huone ja sitten me mennään varmaan altaille uimaan. Toista tai 11:00, mutta ei siis 12:00. Ei 11:00, mutta kun Suomessa on tunnin 4 kello, niin se on sitten 12:00, kun me päästään Helsinkiin, mutta ei tässä sen enempää. Mä pakkasin just mun laukun, siellä on kaikki tarvittavat tavarat. Ja tämän mä otan ihan käsimatkatavaroihin myös ja puhelimen ja noin 3 tulee vielä mukaan ja kuulostaa. Mennään altaille, niin mä saatan ehkä ihan muutaman uimaklipin siinä kuvata. Mä lataan nyt kameraa vielä hetken, että akku kestää, mutta tervetuloa tähän viimeiseen päivään täällä Kroatiassa, niin mun puolesta nähdään ensi klipissä. Tässä ollaan altailla aurinkotuoleissa ja juu, äsken on tosiaan klippejä, kun mä olin tuolla, tai kun oltiin uimassa tuolla altaalla. Ja nyt mä kuvaan siis mun puhelimella tällä hetkellä, koska mun kamera on vähän niinku sekasin, se ei niinku nyt tahdo käynnistyä ollenkaan, niin nyt mun pitää kuvata nää muutama klippi tällä puhelimella, mutta ei siitä sen enempää, täällä me ollaan ja kohta pitää lähteä pois syömään jotain ja silleen, mutta ei se enempää. Mä varmaan kuvaisin seuraavan kerran, kun me ollaan täällä vietässä, kun me lähdetään täältä. Mutta ensi klippiin. Morjesta moi. Ai niin, mä vaihdan sitten puhelimen kameraksi. Tai kameran sitten. Alan kuvaa kameralla, kun se alkaa taas pelittää. Mutta mun puolesta morjens. No niin, tosiaan. Nyt tultiin sitten altaalta pois jo. Ja mä kävin tuossa kuntosalien suihkussa. Tuolla on kuntosali, tuolla noin. Niin siellä on suihku, niin mä kävin siellä. Ja laitoin mun lentovaatteet, eli Super Mario-paita, punaiset housut ja nää sairaanopet, kroksit ja Red Bull-lippis. Ja nyt mä oottelin vaan fannia iskää, että ne tulee. Ja mä kuvaan edelleen mun puhelimelta, koska se kamera on edelleenkin rikki suoraan sanottuna. Mutta juu, ei se enempää. Tämän jälkeen me mennään vaan niinku chillaan ja sitten me mennään syömään. Sen jälkeen vaan ollaan ja sitten lähdetäänkin jo bussilla kohti Splitin lentokenttää. Mutta ensi klippiin, morjesta moi! Aika komea maisema, voin sanoa. No niin, sitten mennään syömään tässä koko ajan. Täällä on ihan pirun kuuma täällä ulkona tällä hetkellä. Me mennään tuohon tommoseen baariin, mikä on tuolla alhaalla, tuolla noin, niin mennään syömään semmoset toastit. Vähän niinku paniini, semmonen lämmitetty leipä, missä on kinkkua ja juustoa välissä, mutta palaillaan sitten, kun me ollaan siellä niin sanotussa ravintolassa, mutta sen asti vaan. Moikka moi! One eternity later. No niin, tuo sitten ollaan jo bussissa matkalla Splitin lentokentälle ja ei, mutta ei sen enempää. On täällä vähän vettä, että pysyy nesteytykset kunnossa, niin tässä matkalla saattaa tulla ehkä muutama maisemaklippi ja aika semmoista, mutta jos ei tuu maisemaklippejä, niin sitten ei tuu, mutta jos tulee, se tulee musta kuvasta. Nähdään sitten jonkin ajan päästä.
Splitin lentokentällä ja täällä on Fannikin mukana. Mentiin äsken turvatarkastuksien läpi ja nyt me ollaan täällä niin sanotulla vapaalla alueella. Eli ohitetut turvatarkastukset ja Fannilla on tommonen hieno paita ja mulla on tämmö Super Mario, mutta joo, nyt me mennään tässä johonkin ja lento lähtee ehkä tunnin päästä. Ja Fanni sanoi, että tuolla on aika paljon viinaa. Mutta okei, mutta me tästä mennään johonkin niin ensi klippiin. Morjesta, moi! Aha! Sieltä tulee meidän kone. Eli nyt tosiaan noustaan sitten koneeseen tässä koko ajan ja siellä se on, mutta nähdään seuraavassa klipissä. Saatiin tosiaan vähän ruokaa, eli täällä on jotain tommoista salaattia, sitten tämmöstä sulatejuustoa, voita, toinen salaatti, sitten oikein lämmin leipä ja lasikokista, mutta mä syödään näin tässä ja palataan sitten taas seuraavassa klipissä. No niin, tosiaan kohta aletaan tässä laskeutua noin parikymmentä minuutin päästä ja ettei ulos oikein kauhean hyvin nää, kun siellä on aika pimeetä. Ja mä kattelen tässä vaapapesusientä, sit mulla on nää kuulokkeet päässä, mutta palaillaan vaikka sitten, kun mä alan tuo maan kameralla, mutta sen asti vaan morjensta, moi! Nyt laskeudutaan. Mutta nähdään sitten, kun ollaan maassa. No niin, nyt ollaan sitten päästy jo Helsinki-Vantaalta pois ja ollaan täällä pimeässä Suomen yössä menossa kohti Valkeakoskea ja ei siinä sen enempää. Pahoittelut tästä laadussa, että tuo palaa vaan tommonen huono valo, niin laatu on mitä huonoin. Mutta tosiaan, tässä nyt oli nää kaikki matkablogit tältä erää. Eli tää oli mun ensimmäinen matkablogi, minkä mä kuvasin mun kanavalle tosiaan. Ja toivottavasti tykkäsitte näistä 8 osasta, mitä tuli, jos ei ota tästä matkustuspäivään mukaan, niin tuli vain 7. Mutta toivottavasti tykkäsitte näistä kaikista osista. Jos ette ole kerännyt käymään kattoon kaikkia osia, niin käykää tsekkaamassa ne nyt. Ja käykää peukuttamassa ja tilatkaa ehdottomasti kanavaa. Ja mun on nyt vähän pakko sanoa tähän loppuun, odotas kuulokkeet pois. Mun on vaan pakko sanoa tähän videon loppuun semmonen juttu, että nyt tai tultiin tuolta Splitistä, niin voin sanoa, että Tuin palvelu oli kyllä todella hyvää ja siitä annan isot pisteet kyllä, todella hyvää. En oikeastaan koskaan, vaikka Tuilla on aina hyvää palvelua, mutta nyt oli todella hyvää, näin voin sanoa, mutta ei sen enempää. Laittakaa tälle viimeisellekin matkablogille peukku ylös ja kanava ehdottomasti tilaukseen. Ja me sitten jatketaan seuraavista videoaiheista. En tiedä nyt yhtään, että mikä on seuraava video, kun tässä pidetään vähän taukoa, mutta seuraavaan videoon mun puolesta vaan morjesta moi ja hyvää yötä kaikille, ketkä katsoo näitä videoa yöllä, päivällä vai aamulla, mutta mä sanon teille hyvää yötä ja morjesta moi!